Moikka moi ja terveisiä Ruoholahdesta. Käsitellään äkkiä helmikuun pörssikuulumiset. Ja mikäs käsitellessä, nimittäin helmikuu oli vahva osakemarkkinalle. Sekä Euroopassa että USA:ssa tultiin noin 4% sen kummankin puolin ylös pääindekseissä. Ja vuoden alusta kehitys on ollut todella vahvaa, nimittäin Helsingin pääindeksikin on tullut yli 10% ylös tuosta vuoden vaihteesta. Eli aika mukavat olot on ollut sijoittajilla tässä alkuvuoden ajan. Mikä tämän kehityksen taustalla on? Yksi selkeä tekijä on keskuspankkien käänteet, eli selkeimmin tällaisen linjanmuutoksen rahapolitiikassa on tehnyt USA:n keskuspankki, joka viesti hyvin selkeästi, että koronnostot ovat toistaiseksi ohi ja seuraavaksi tulee vielä tämän vuoden aikana muutos siihen, että keskuspankki lopettaa tämän taseen supistamiseen liittyvät toimet, eli sekin on positiivista osakemarkkinalle ollut. Toisena on luonnollisesti kauppasopuun tai USA:n ja Kiinan välisiin kauppaneuvotteluihin liittyvät odotukset. Ja tässä maaliskuun aikana odotetaan, että jonkinmoinen sopu saataisiin vielä aikaan sitten siellä presidenttitasolla. Saa nähdä, mitä tapahtuu. USA:n presidentti Donald Trump kertoi eilen, että hän on valmis kävelemään ulos neuvottelusta Kiinan kanssa, ja jos ratkaisuehdotus ei ole häntä miellyttävä, samoin kuin hän käveli eilen ulos neuvotteluista Pohjois-Korean johtajan Kim Jong-unin kanssa. Eli aika kova vääntö siellä varmasti vielä on edessä ja vaikeita asioita neuvoteltavana. Sitten yksi poliittinen asia eli Brexit. Sen osalta saatiin pieniä positiivisia uutisia, jotka vähensivät etenkin tämän sopimuksettoman eron todennäköisyyttä. Eli brittiparlamentti äänestää tuossa maaliskuun puolessa välissä ensinnäkin siitä, että hyväksytäänkö hallituksen ja Theresa Mayn ehdotus Brexit-sopimukseksi, toiseksi siitä, että lähdetäänkö sopimuksettomaan eroon, ja kolmanneksi siitä, että lykätäänkö koko tätä Brexitin deadlinea siitä maaliskuun lopusta kauemmas. Nyt näyttää siltä, että viimeinen vaihtoehto on erityisesti toteutumassa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että Britannian jäähyväiset EU:lle pidentyvät, ja saa nähdä, että nähdäänkö vielä uusi kansanäänestyskin tähän Brexitiin liittyen. Mutta tässä oli kiteytettynä tämän viikon poliittiset tapahtumat. Jäämme mielenkiinnolla odottamaan ensi viikkoa ja etenkin sen tuomia makrouutisia. Nyt oikein mukavaa viikonloppua.